straight from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Hyvää huomenta. Ville pyysi mua, että mennään kuvailemaan vähän V-logia tänne Hervannan rinteille. Ajellaan vähän haasteellisia paikkoja ja vähän fiilistellään niitä, että omia tuntemuksia niistä. Hervantahan on muutenkin aika tekninen paikka ajaa, siellä juurakkoa, kivikkoa. Ja nyt on sitten, en tiedä näkyykö tuolla kaukana. Maa on ollut jäässä. Eilen illalla tuli vettä ihan hulluna. Mä en tiedä yhtään, että kuka helvetin liukasta tuolla on. Mutta se ei pelaa, joka pelkää. Tää on kyllä varmaan hauska. Täällä on itse syypää kaikkeen. Miksi me Ville tullaan tänne Hervantaan? Kun tää on jäässä, täällä on märkää, liukasta. Katsotaan kuka on kuka. Jes, toi vaas. Kiitos. Joo, tässä on tuo tuppinuri ja yks vetää vähän ja... Fiilistelläks me ensin tätä, että miltä tää näyttää? Ville. Pitiks meidän ensin fiilistellä tätä? Mä en halua vielä mennä. Tässä oli se ensimmäinen paikka, mitä speksaillaan. DH-linjan ylädroppi. Aika kuumottava ajaa. Siinä on juurta just ennen droppia. Sitten on vähän dropin niin kuin toi ländi on vähän sivuttai. Ja sitten tuolla, jos kuvaat tonne alas, niin tuolla on tommonen helvetin iso kivi sisälinjalla dropissa. Et jos vetää niinku kyljelleen, niin se on suoraa feissi siihen. Oho. Tästä vähän näkee, että kallio on joku... Ihan tuohon alastulon reunalle, niin se ei joku... Joku metrin korkea, mutta sitten kun tulee läntiin asti, niin... Tää on niin jyrkkä tää rinne, että... Että menee varmaan niinku... Wow. Se tuli jo sieltä. Miten se voi näyttää noin smoothilta? No niinpä. Se ei varmaan tästä videolta näy ollenkaan, mutta tää on aika jyrkkä ja niinku, jos niinku feilaat tässä, niin löydät itse tuolta kyllä alhaalta sitten. Tai ei tiedä mistä löytää sit itseensä sen jälkeen, mutta... Sillain, että sä niinku ajat eturenkaan kallion päälle ja sit sä näpäytät ton juuren yli takarenkaan. Joo. Joo. Jees, tultiin seuraavalle paikalle. Tässä on tämmönen rolli, mikä ei näy se jyrkkyys ollenkaan, mutta kerro Ville omin sanoin. Eikö tää ole sun tekemä linja? Kerro vähän minkälainen toi on. Tässä on oikeastaan niinku kolme tämmöstä lämmittelypaikkaa. Se on droppi ja tää ja sitten se seuraava linja. Niin tää on yksi semmonen. Siitä on kulunut aika paljon maata pois, jos käännät vähän kameraa noihin juuriin. Näkyy tuommoista pientä sormenkokoista juurta, niin se tekee siitä vähän sketsin märällä, mutta
se vauhdin saa hyvin stoppiin tästä ekan rollin jälkeen tarvittaessa. Sitten on tiukka mutka tuonne oikealle rockwardeen, niin katsotaan. Mennäänkö sitten tuosta noiden kivien välistä tuonne? Joo. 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 Toi laituri on vähän sketsin märällä. Joo. Meni helpon näköisesti. Yeah. Meneekö Mikko? Nyt mä Mikko tykkään sun asenteesta. Niin totta, sillä ei ollut näin märkä eikä jäistä. Niin, nyt sä vedät täällä näitä. Wow. Yes. Olisiko tästä voinut hypätä ton kiven yli? Yo brother, it's time for us to start talking the real man. We've been sugarcoating too much, we've got to start calling everything out for what it is. Start talking the real. Yes, you're gonna have people turn their backs, but it's time for us to keep it real. Just keep talking that real, bro. Do what you do, I know what you do, so keep doing that. Talk the real. Talk the things them. The GP will see you now. Look, I don't wanna cause no problems. Mm-hmm. I just wanna live my life, but I keep on hearing about nonsense. Me and my dons ain't mobsters. Hyvin lähti liikkeen. Wow! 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 Helvetti. Oi, oi, oi. Oh! Ei ollut edes lukko kiinni. Okei. Meni jo hyvin. All right. Tässä oli Ville haasteesta seuraava. Seuraava mä oon itsekin tästä ajanut aikaisemmin. Eli niin sanottu chicken line on tossa alhaalla alareunaa pitkin, mut sitten sitten tässä on niinku nopeampi linja-aja täältä juurien ylitte. Ville taitaa ajaa tosta niinku tosta mistä toi kallio on tästä, mut sitten mä oon ajanut täältä nurkan ylitte. Tossa on tosi ilkeä alempana. Käydäs kattoon sitä. Tosi ilkeä juurakko. Juurakko tossa noin, niin se pyörä täytyy saada kääntyyn ennen juurta, eli tosta täytyy tulla ihan pyörä suorassa alas. Sä et voi tulla tuolta sisälinjaa pitkin ja sitten lähteä kääntää rengasta, kun ne on niin liukkaita nuo juuret tossa. Niin sen takia ajetaan tuolta ylälinjaa pitkin tää linja alas. Nyt se näyttää taas ihan hemmetin liukkaalta, kun kattelee sitä, mutta mennään koittaa. Ylälinja. Wow. Mä nyt neuvotan. Pohja. Ei tullut pehän siitä, mitä mä ajattelin. Meni keulaan. Joo, tässä ollaan yhden treeniradan puolessa välissä suurin piirtein. Tästä alkaa ne tekniset kohdat. Ja tämä nyt ei mikään ole sinänsä haaste, tämä on radan alku, mutta voidaan ottaa siitä lämmittelyt ja testivedot. Kiven yli hyppy ja sitten kiven yli ja sitten sieltä alkaa vasta tapahtua. Vähän ikävän näköinen toi nokka tolleen märällä. Kai se sitä mennyt. Mikä tässä tekee vielä haastavan on se, että kun toi on niin pieni, toi nokka tähän kalliolle. Se täytyy vähän rykästä siihen. Sitten pitää olla heti kontrollissa, koska sit tulee ton kiven ylitys. Niin se täytyy näpäyttää eturenkaalle. Tähän ei voi tulla liian kovaa, koska ei kerkeä tuo kiveä ylittää. Oi oi, kun se olikin liukas. Jäi suoraan fiftariin.
uudestaan. Onneksi mäkin ajan näitä linjoja, että tota näkee katsoja, että tota, kuinka vaikeita nämä on. Jos Ville vaan ajaisi näitä, niin nämä on liian helpon näköisiä. No, no. Yeah. Ollaan taas pykälää alempana tässä kalliolla ja tota... Tää on oikeastaan niinku, meet mitä linjaa vaan tätä pääreittiä, niin siinä saa aina olla kieli keskellä suuta, mutta tämän päivän haasteena ajetaan ekasta ihan niinku normireittiä tonne alas. Sekin on haaste tällä kelillä. Ja sitten semmonen haaste, mihin ei ole vielä tullut suorituksia, mutta tekis mieli koittaa tänään. Niin mennään tänne alemmas vähän kattoon. NS-päälinja menee tonne suoraan Mikon taakse. Mut sitten jos kisareitti meniskin tonne oikealle, mihinkä on haravoitu kans pisto. Eli siinä on jyrkkä mutka. Niin voitais vähän speksata sitä, että miten sen ajaa. Ja vaikeaksi siitä tekee sen, että okei, sisälinjaa sä pystyt jotenkin ajaan, mutta se on tosi tiukka se mutka ainakin isolle pyörälle. Ja täällä olisi itse asiassa se varmaan niinku, mitä vetomiehet ottais täältä ulkolinja. Vaikein tässä tekee se, droppihan ei ole sinänsä iso, mutta siihen ei mahdu ainakaan meikäläisen pyörä tähän kiven ja puun väliin, vaan se pitäisi tiputtaa eturenkaalle ja sitten ottaa takarengas vasta haltuun. Tiukka soviten niinku. Kyllä. Ootko miettinyt sitä, että voisiko ajaa ton kiven päälle? Mm. Ei nyt tällä kelillä ehkä, mutta... Juu, se olisi kyllä yksi optio. Kinkkinen paikka. Oh, tosi kinkkinen. Miltä tää niinku sun silmään näyttää? Mä oon kattonut tätä liian pitkään, se alkaa näyttää vaan pahemmalta ja pahemmalta. Niin... No en mä tiedä, ei se niinku... Tulee rauhassa vaan ja pudottaa tohon ja sit lähtee kääntämään, niin mä uskon, että se kyllä kääntyy ton ihan hyvin, mutta... Enemmän vaan huolissani tuosta, mitä siinä on off-camperia sen mutkan takana tuossa. Heti jos tuonne lähtee kääntyyn tiukasti tuonne, niin ei sieltä hirveästi löydy pitävää paikkaa. Että... Eikä tämä Indranikaan ole tähän mikään maailman helpoin. Tämä oli vaikea. Mä muutaman vedon kokeilin tähän, niin etenkin kun ei ole semmoista commitmenttia, että nyt mä menen siitä, niin luista. Mm. Mutta itse asiassa niin kun, itse droppi ei ole paha mun mielestä. Mutta sitten kun siihen tehdään, laitetaan toi Indrani tähän, että siinä on juuria poikittain. Eli sun täytyy olla just suorassa siihen, kun sä pudotat alas sitä. Niin se tekee tästä niinku se haastava. Kyllä. Tää ei tietysti videolla näytä yhtään miltään, mutta tota... Tuutte sitten kattoo niin, huomenna. Niin, huomenna on voita... kyllä pakkasta, silloin ei se tullut ne niin, olla. Kyllä. Menee siniseksi reitistä. Kokeillaan tätä päälinjaa eka, eli tonne jatku. Tää on sama fiilis, että tämmösen keskivertoa daamina. Wow. Wow. Oho, mihinkä se piti mennä? Hei! Eli... Seuraavaksi kokeillaan Ville-haastetta, pudotetaan tosta alas, missä Elisa seisoo siihen alas ja sitten, joo, ja sitten tota, tonne tiukka käännös. Tää on pelkkää tällaista ilkeitä juurta tää mutka ja off-camperi. Kumpi koittaa aika? Otetaanko kivipaperisakset? Otetaan vaan. Voittaja kokeilee eka vai? Voittaja saa kokeilla eka. Noniin. Saa. Kato. Ei se mikä toi hidas oli. Mitä? Äijä valitti vasta kun mä olin laittanut. Enkö oo? Ei se on kyllä ihan vitun liukas tossa. On kyllä tosi paha tää Indrani. Kato. Yes. Yes. Hyvä! Yes. Juman kautta. Yes. Ykkösellä. Se tuli. Ei kyllä toista kertaa ei onnistu. Mitä hittoa? Yeah. Yes. Yeah. Juhu. Se oli hyvä ohje se, että kaksi kertaa näpäyttää, niin mä koitin vaan muistaa niitä.
Joo. Hyvä. Yes. Kaksi haastetta olisi vielä jäljellä ja tämähän on sitä vanhaa DH-kisareitin pohjaa. Helpoin, ehkä jopa nopein linja tällä kelillä. Tulee tuolta sisältä sinne puulle. Se vähän pussittaa sinne, mutta aika hyvin pystyy rullaan. Mutta sitten haastelinja tulee täältä. Eli tuolta ajaa ulos. Sitten on ikävät juuret tässä. Niin niitten yli hyppy joko siihen liukkaan kallion päälle, taikka sitten sinne, missä Antti seisoo, sinne yläpussiin. Ja vaikeaksi sitä tekee se jatko, kun sä joudut olemaan väkisin jarruilla. Ja toi kallio on vähän semmonen, että pitääks. Ajetaanko me suoraan vai tonne dropille? Ajetaan sinne suoraan, kokeillaan tätä. Ja sitten se toinen haastelinja on se, että jos kisareitti meniskin, se kääntyisi tästä vasemmalle, sinne dropille. Käydään katsomaan siihen. Joo. Et miten sen ajaa. Elikkä tonne. Joo. Niin se, että haluatko olla sisälinjalla sinne dropille vai haastatko juuret sieltä. Ja... Eilen tehtiin Mikon kanssa hyvä alastulo sinne. Ja mä katsoin, että siellä oli jotain pari keppiä ja vähän hiekkaa päällä. Hyvä alastulo. Joo, siellä on pari keppiä ja vähän hiekkaa laitettu. Ja taas ei ole droppina iso, mutta mukavasti kaksi tuommoista poikkijuurta siinä kohtaa, missä sun pitäisi dropata. Onko tossa niinku ainoa niinku spotti, mistä voisi tulla? Hep, se on. Ainoa tuki tossa. Ja taas droppi on niinku easy, mutta sitten tää kaikki niin ennen sitä. Mut jos sä tuut tosta sisältä, niin sä et pääse tonne niinku losottaa. Ainakaan tässä ei pysty kääntämään ne ollenkaan. Ei pysty. Mä kyllä ehkä ajaisin niinku kisassakin niin tuolta ylhäältä sen. Juurten yli. Niin, juurten yli sinne. Niinku alalinjaa juurten yli ja sit sinne, missä Mikko seisoo, niin sieltä käy niinku kääntää. Me otettiin Sammaliston Veskun kanssa viime viikonloppuna. Speksattiin, oli samanlainen keli. Mä en oo ajanut tuota droppia sen nilkan takia. Nyt siinä on semmonen ländi, että sen pystyy ajaa. Joo. Mutta tätä pystyy niinku käyttämään tukena tätä, sitä juurta. Tätä juurta. Et ajo niinku, ajoiko sä sit kalliosta ylittää tuolta sisältä vähän? Ei vaan tuolta juurten yli, ihan ulkolinja. Sitten tähän. Kun mä mietin sitä, että haluaa olla kyllä suoralla linjalla tästä kun hyppää. Joo. Mut koitetaan eka se juurten yli hyppy tonne DH-rataan ja sitten tää. Joo. Jop. Minkä saa pysäytetty? Jes! Ui, mahtaa se. Hyvä! Sä mahduit sieltä! Häh? Sä mahduit sieltä! No näköjään! En mä uskonut siihen itekään sekuntiakaan, että se mahtuu. Kävi hiiriefekti! Niin kävi! Pujahti vaan. Mä painoin 70 kiloa siinä kohtaa, kun menin tosta puun välistä. Eli äijä mahtuu kaikista samoista, mistä kypärä mahtuu, jos on tullut. Jotain tapahtuu. Joo. Yeah. Joo. Yes. Hyvä. Vähän oli sketsi toi droppi. Yes. Nyt olisi Villen haasteet selätetty. Ja ihan sikamakee
haastaa tuo kelissä itteensä ja selättää noi kaikki. Ei jäänyt mitään niinku jossiteltavaa ja ei ollut helppoa, mutta nyt on hyvä fiilis, kun on kaikki ajanut ja heti helpotti, kun ensimmäinen mörkö oli selätetty, että ensimmäinen se droppi ja sit pääsi vielä ajaan sieltä sisälinjalta, niin oikein makeeta settiä. Nyt käydään vielä ajeleen. Meneekö Mikko pelataan? Ajeleen muutama loppuverttelylasku tonne noin, mutta päivä rupee olemaan sitten pulkassa tältä erää. Kiitos. Secret's almost out, the fires are fizzling. The jury's out and the fall is coming. And you should hear me now, the all familiar sound when you face the sitting ground. Cause the only way is down. And I'm high enough to see it from above, but it always comes back round when the only Sucking dry.